oikeuden koiraharrastajista. Valmistautuvat 252 Siik, 253 Endre ja 254 Jessi. Keskittyy ohjaamiseen. Kamalia kaupunkia. Joo. En mä voi tietysti. Kyllä mä tajuan ottaa koiraa haltuun ja päästä sen menellä kaarasta. Niin pitkästä aikaa semmoista rahaa. Mä oikein uskaisin mun ohjata ja muutalla kahden koiraa ja lähetellään. Olisi jo ihan hyvä. Voisi olla. Kahten ollaan vaille vajaa SM-kisa. MM-karsin. Uikas! Näin, ready. Tiia maalissa.